Siryksestä hei! Tehdään semmoinen pieni läpileikkaus tästä meidän pienestä kaupasta. Natalia kuvaa ja minä täällä kävelen. Ihan sen takia tehdään, että meillä on tullut seuraajia nyt aika paljon lisää. Niin näytetään vähän mitä meillä täällä kaikennäköistä on, se pienessä kaupassa. Mennäänpäs tänne eteenpäin. Eli tässähän meillä on neuleita. Meiltähän löytyy paljon semmoista vähän erilaisempaa tavaraa, ei ole ihan niin kuin noissa ketjukaupoissa on. Mutta sitten myös löytyy hyvin tavallistakin. Et ei nämä kaikki ole mitään bling-blingejä ja et hyvin, esimerkiksi nyt tosta otan vaikka nyt yhden, niin ihan perusneulet, ei ole mitään ihmeellisyyksiä. Ja samoin löytyy takkeja, neuletakkeja. On ohutta ja on vahvaa ja on monenlaista. No sitten housuissa löytyy meillä vaikka, jos mitä, löytyy tätä Leoa monenkinlaisilla kuosilla. Nämä on ihan tosi suosittuja. Sitten löytyy myös ihan yksivärisenä. Ja on nahkasena ja on vaikka minkälaista tekstuuria. On kamoa ja näissä löytyy kokoja aina tuonne 4-8 asti 3/6. Ne on yhden niitä on niin montaa yhtä kokoa. Sanotaanko niin 3. 3/6, 3/8, 3/8, 4/2, 4/2, 4/4 ja oliko vielä 4/4 tuonne 50. Niin. Ja 50 niin. ja yli. Joo, mutta ne on kaikki tuolla meidän verkkokaupassa sirus.fi, siellä on mitat. Ja värejä meiltä löytyy aina läpi vuoden. Et jos on värien ystävä, niin tervetuloa tänne, täältä löytyy. Vielä on vähän huiveja, hanskoja. Ja tämähän on Äänekosken keskustassa tämä meidän kauppa ja tosiaan niin kuin sanoin, pieni kauppa, tämä on 44. Kuitenkin täällä on monta sovituskoppia ja meidän mallistot tulee Ranskasta, Espanjasta, Italiasta, Saksasta ja Suomesta. Ihan Äänekoskelta on nämä korvikset. Näissä on kirurgin terästä nuo koukut. 2939 on hinnat, että jos tykkäät väreistä ja blingeistä ja pienemmästä tai isommasta, niin nämäkin on melkein kaikki on siellä verkossa. Laukusta löytyy valikoimia, on pientä laukkua, isompaa laukkua viikonloppuun, nahkasta, tekonahkasta. Ja tuossa nyt otin tollasen kanssa, ihan yksinkertainen, mutta kiva lämmin vaate. Samoin mekkoja löytyy paljon, on samettista, on leopardia, on pienemmille ihmisille ja tämmöistä tyköistuva. Ei ole kaikki sitä isoa kokoa. Ja materiaalit on hyvin pitkälti silkkiä, puuvillaa, pellavaa, et luonnonkuituja. Vähemmän on mitään akryyliä. Toki sitä aina jossain on, mutta vähemmän on. No sitten mä näytän esimerkiksi paitsapuseroita. Niitä nyt tänä keväänä muuten paitsikoita aika paljon. Niin tossakin on leopardia. Itellä esimerkiksi oli 1 päivä päällä, niin solmin tästä. Se oli ihan kivan näköinen, kun se tuli tähän tiukalle. Mut sitten löytyy myös ihan perus ainuttetaan jousta. Tämmönen tyköistuva. Ja hinnasta nyt voi sanoa sen verran, tää on esimerkiksi 39. Ja hinnoista muutenkin, niin meillä ei varmaan yli 100 tuotteita, niin eipä juuri oo. Et kaikki on alle. Joku talvitakki voi olla vähän yli 100, mutta ja printsikoista joku, mutta muuten nämä on semmoista keskihintaa hyvinkin semmoinen 4-60 juttuja. Ja mennäänkö katsomaan mitä täällä on. Täällä meillä on tämmönen, mikä vielä on hyllyt vähän tyhjillään, niin tämmönen poistonurkka ja pikkuvikaset. Eli tähän on tehty semmonen, että täällä on aletuotteita ja tosiaan pikkuvikasia. Siellä voi olla vaikka joku langanpurkeama tai joku pieni lika jossain, niin ne on sitten vähän niin kuin pikkuvikasia. Ja totta kai ne hinnat on sen mukaisia. Niin nämä löytyy verkosta ale kautta pikkuvikaset. Ja putiikista, niin jos haluat niin syöksyä heti tänne, niin täällä ne on. Että täällä löytyy, otetaanko esimerkki vaikka tosta neule. Tän lähtöhinta on 65, niin tää on nyt 40. Ja tässä lukee pikkuvikainen ja... Se on täällä sivussa, kato tuosta. Niin. Esimerkiksi Nataliahan nämä tarkistaa haukan silmin, niin tossa on toi. Eli tää ei periaatteessa edes oo, ei lähde purkuun eikä mitään, mutta ei sen kai siinä kuulu olla. Niin me ollaan rankattu sillä lailla, että ne on sit pikkuviallisia. Mutta on niinku ihan hirmu pieniä vikoja tai muuten on alessa. Ja tämmönen nurkka on tässä. Hameita löytyy.
monenmoista pitkää ja on hapsullista ja on lyhyttä ja tuollaista. Tässä on pukeutumispaidat, topit, silkkiviskoosipaidat. No tässä on ne rintsilät, alusvaatteet. Ja. Mitäs sitten? No näytetään vielä mekkoja. No esimerkiksi mekoissakin, niin jos nyt haluat oikein sellaista näyttävää, niin löytyyhän niitä. Mutta tässä kesä tulee, niin tässä on silkkinen. Tää näyttää, että ahaa, onpa pieni. Mutta tää menee mullekin. Ei tää ole, tää kuminova vaan se vetää. Niin tosiaan kun kesä koittaa, niin meillähän tulee pellavamekkoja aika paljon. Ja niitä nytkin on meillä varastossa jotakin. Ja samoin näitä ihastuttavia kukkamekkoja on jäljellä. Monenlaista ja monen kokosta. Että mekkoja on tosiaan, meidän täytyy tehdäkin mekkovideo tässä. Jokohan tällä viikolla saadaan tehtyä. Mitähän muuta piti sanoa? No siitä verkkokaupasta, kun meillä on se verkkokauppa sirus.fi ollut yli vuoden, niin se on turvallinen verkkokauppa. Voit mennä ja ostaa sieltä. Sinne ei tarvitse mitään tilinumeroita laitella eikä kortinnumeroita, että ihan samalla lailla kun meet maksaa vaikka laskuja kotona koneelta, niin samalla toimii, että kun meet meidän kauppaan, niin sieltä ei maksetaan. Et hyvinkin helppoa, että moni on soittanut ja kysynyt, että en uskalla, mutta kyllä se on turvallinen kauppa, että voit tehdä ostoksia ja meiltähän tulee paketit aika nopeasti perille. Tämmönen pieni infopaketti tässä. Mitä vielä piti? Ne poistojuttuja mistä löytää? No ne on siellä poistonurkka ja pikkuvikaiset on siellä sirus.fi-sivulla on tuotteet ja siellä ihan alla on ale kautta pikkuvikaiset poistonurkka, sellainen. Sieltä ne pitäisi löytyä. Ja asiakaspalveluhan meillä on 11.17, että sinne voi soitella, että jos tulee jotakin kysymyksiä, niin soittakaa vaan. Mukavaa päivää. Hei!